Terve kaikille täällä kotemaan YKK ja Lollipop. Tää on testi-video, no silti me pelataan nyt Minea. Tällaisessa venäläisessä servussa. Eiks niin? Ja mennään vaikka tänne, mä oon VR, jos se toimii. No niin, me ollaan jossakin Deep-servussa. Me ollaan Deep-servussa, jossa on kanarukkareita. Kuten näette nimestä, hänen nimensä on Fuck, mutta se ei tarkoita mitään. Koska täällä on yksi! No joo, kai te ihmettelette varmaan miksi mulla on Steamin sinne, kun mä en oo ehtinyt vielä vaihtaa sitä. Esim. Niinku toi liippä tossa. No jaa. Mentäis vaikka tänne. No niin. Okei, täällä ei jaksa olla. I'm a kid. I'm a pyro. I'm a pyro. Yay! Why Mikä servut oikein? Servu. Hui. No joo, mä en tänään pelaa, koska Valitettavasti hänellä on treenit. niin, ei voi mitään. Vopla. No ja seuraavan loppuinen tulette viettämään ajan kurjassa elämässäni. Ette oikeesti. Olala! Katsotaanpas tätä taikatempua. Hei, kannattaa poistaa noita kuvat. Kannattaa. Saapana. Jep. Ai. No jaa, minuutti, niin sitten alkaa. Kunnon fight. Mä luin tästä nimestä, niin tää on varmaan Minecraft Brasilia. Espanja. Hui. Mistä sä ton servun löysit? Mä oon plaks. Normiservu. Espanja. Ei damage. Koska sulla on ei damage. No ei. Tää kunnon fight ei oo vielä alkanut. Paitsi 30 sekunnin päästä räjäytetään joku ilmaan. Onks tää leskepää? 3 pelaajaa. Fuck! Bitch! Hei, fuck on! Anteeksi minun kielenkäyttöni, olen vähän seko. Join juuri äsken 2 Red Bullia ja 1 Coca-Colan. Joten älkää välittäkö siitä. Jee, kiveä. Jaa. Join äsken ei mitään, muuten älkää välittäkö siitä. No niin, alkoi. Nyt mä otan tämän. No niin. Kannattaisiko ottaa puuta? Ei. Mä oon niin hullu. I'm crazy. Cause I just drink a Red Bull. I just drink a Red Bull. Best Red Bull ever! Whoop! Se oli lähellä. Hui! Fuck, tappoi se. Mitä? Hitman. Big what? Big what? Big what? Big.
Ja etsitään täältä vaikka minigameit. Kukaan ei pelaa tässä servussa. Mitäs nämä tehdään? Kuule täällä. Eikö sä tiedä mikä tää on? Surmi. Joo. Mennään tänne, mennään. Talo. Hause, chesti, jala, päivä. Mennään. No joo, mennään tänne. Whip. Todoing. Mulla ei ole inventorissa mitään. Mitäs niitä on täällä? Mitä minä? Jotain pelajereita ja lammas. Ja lammasta ei enää ole. Se olipa kerran lammas. Ei sitä lammasta kokonaan ollut. Oota. Ja mulla on käsi. Freaking squid. Älkää välittäkö, jos takana on kaivosmaita. Jop. Onkin takana. Joo. Spell at pukakes. Kiitos. Okidoki, we don't go ahead. Okidoki. Ja no. Okei, ei tänne. Nyt ulos. Lammas. Hopla! Lammas!
No niin, meikä voi tehdä sangen, jos mä saan puuta. No joo, tässä oli ihan puuta vieressä. Mitä hemmettiä, mä rikoin sen yhdestä. Se on heti 4, se on semmonen plugin. Rikovat se yksi pala. Kaatuu kokonaan. Jos on inventoriin, sulla on heti ne. Se on pohjasta noin. Eiks niin? No otetaan crafting table sitten. Sori kun mä puhunut vähän aikaa, mulla on No niin, bye bye kaikille. Sitten mä Tarvitaan jatkaa huomenna, mutta eikö me tapataan Spiderin täältä? Ja mulla on käsi. No niin. Moikka. Kaikille ja moro.